Trick, track, track. Swing, swang, swung. Swing, swang! Ei! Onneksi tää ei se, mikä tarvii bensaa, mutta sekin on kyllä tulossa. Mitä? Juu, tossa semmosia pitää kerätä fuelia, muuten laitos pysähtyy vai tippuuko se maa. Mitä? Juu, pitää kerätä semmosia tynnyreitä tässä, kun se liikkuu. Se on kuva. Tämä kuulostaa erittäin kauhean. Juu, se on kauhean. En nyt toi lenneskellä tossa niinku, hei hei! Mä oon tässä. Hei hei! Ai trolling, juu. Ai trolling, juu. Ai trollings! Kikkeli Anukseni, eri. Mä kaipaan niin. Uiso! Miksi sä sitä olet takia? En mä tiedä, en mä oisko tarvinnut. Oot sä sit tarvinnut sitä, kun sä on enät noin osu. Jep, no nyt mä sitten. Oho, no, siinä kävi aika hieno temppu. Mut joo. Oi saatana. Jätä kyllä vääntää tota kovaa tahtia eteenpäin. Juu, pitää. Pitää yllä meininkiä. Ehkä joku pärjää sitten tässä. Joku pärjää tässä. Ehkä joku pärjää. Olemattoon. Siellä on sulla tommonen. Fuck it. Meillä on vähän tapana ottaa näitä edellisenä jakson aiheita. Niin juu! Viime jaksossa puhuttiin sit, kun mä olin siellä autossa ja kävi se silmäpelikeissi, joo. Niin. Mä pistin sulle WhatsAppissa viestiinkin siitä. Häh? Pistit vaan? Siis mä laitan sulle sen viesti siitä, että mä en muista mitä biisiä mä kuuntelin. Ja sit se tiltas ihan täysin rap. Rupes jumittaa, sit mä katsoin nopeasti sitä autoradio, niinku, että missä kohtaa se on 4.20. Kyllä. Mä haluan, että what? Paljon kelloa? 16.20. Unreal. Hyvä, silleen kun jätkällä tää mulle viesti. Tätä sä et vittu usko. Okei, mitä tässä tapahtuu, Sitten tulee vittu biisi ja jumittaa 4.20 kello on 16.20. Ihan tajuton. en taju. Siis, ja hauska tässä on, että mä en oo vittu ikinä käyttänyt, niin what the fuck? Ihan kun tässä jotain vihjaa. Musta tuntuu, että se oli niinku vihje ylempää, että tartu spliffiin, Miika. Tartu spliffiin. Take a spliff. Ei se ollut mitään semmoista. Se oli varmaan semmoinen merkki, että älä käytä. Koska ihminen ilman päihteitä on kuin tyhjä lupaus. Anteeksi, mitä? Tämä piti olla kannustava huumeiden vastainen viesti, mutta niin. Se kompuroi vähän. Okei, nyt mä pääsin tänne asti. Hyvä, nyt iisasti. Oh! Mikä te vaivaa? Lopettakaa se hyppiminen. Meistä on kiva hyppiä. Me tykätään hyppiä. Ja me kannustan hyppiä. Viimeksi kävi vielä se, että Nyt. Hyvä. Jaa, se mä hyppään. Mä hyppään tuolla. Hyppäät ämpäristä ulos. Tähän. Viimeinen apina ämpäristä ulos. Ei vittu noin. Pihapelit. Ehkä parasta shittia ikinä. Kyllä. Meilläkin oli hirveet laatapuksuina. Hyvä Miika. Mä pääsin läpi. Ja mä en tippunut siihen rotkoosiin. Sit pääsin seivaan. Pihapelit. Ei jumala oot. Siis kirkonrotta. Juu, kirkonrotta. Kaikki pallosnadet. Me pelattiin kirkonrottaa ihan helvetisti. Ja meillä oli siinä, kun mennään niinku Roution mäki ylös. Joo. Siellä on kaupat ja kaikki vastaavat. Sitten siellä on leikkipuisto. Yes. Ja siinä vieressä on talo, kerrostalo, missä on iso takapiha. Joo. Ja siellä oli kolme semmoista isoa tuuheet puskaa, mitkä, tai semmoista niinku pensasta. Joo. Ja sinne niinku keskelle pääs, ja mistään ei nähnyt sinne sisälle. Okei. Okay. Se oli ihan hemmetin siistiä. Sitten siellä oli autotallit, oli talot ja se koosala. Osa tyypeistä asu siinä, joo. Oli avain, että päästään sinne kellariin. Aaaa, ihan hullui kikky. Mitä toi tekee? Se jäi siihen jammaille. What the fuck, man? Mut siis just se ylipäätänsä, et, ja siis parasta oli kaikki ne säännöt. Et, joskus oli sellainen, että ei saa niinku ylittää tota tietä, mikä siinä oli. Juu, totta kai pitää olla pienet rajat. Juu, totta helvetissä. Mutta kirkonrotta, mitä helvetti? Kirkonrotta. Siis sun pitää juosta siihen paikkaan ja pelastaa kaverit tai niin siinä ei niin paljon väliä, että
Niin, niin totta. Niitä, niitä rajoja, koska se päättyy vasta sitten, kun kaikki on pelastettu. No joo, totta. Tai jäänytkin. Aivan. Tai se pääsit läpi. Jes, hyvä. Mut harrastaako nykyään muksu tänään noita, kun tuntuu, että niinku, silloin kun meillä oli tietty ajat, että jos me haluttiin pelata, niin se oli joku tunti pari päivässä. Mut en mä tiedä, onko nykyään muksulla mitään rajaa. Niinku videopelailulle. Varmaan joillakin on, mutta kun siihen aikaan, kun me oltiin nuori, niin meidänkin pihalla kaikilla ei olisi ollut mitään pelikoneita. Niin joko me oltiin kaverin luona, joku kaverin luon pelakkeella oli jotain pelejä, tai sit me oltiin just pihalla kaikennäköisiä pihapelejä pelaamassa. Hoja! Niin se on säällittävää, jos se olisi semmonen kuolevaa, koska se oli jotenkin meidän lapsuudessa helvetin tärkeä juttu. Kaikki niin pihapelit, kirkorotot just ja noin, niin tota... Se on sääli kuulla, että niinku niitä ei enää pelailla tolleen. Tai leikitä, miksi se sanotaan? Niin. Ja siis, että tietääks enää nykypäivän muukset, että miten niitä nyt pelataan? Aivan. Olis kukaan kertonut niille? Me just itseasiassa mietittiin pari vuotta sitten yhden Sonjan ja Tanjan kanssa, että pitäis alkaa tekemään YouTubeen semmosia videoita, missä niinku käydään läpi noita pihapelejä, kerrotaan ne säännöt ja siinä niinku kuvaillaan, kun sitä pelataan, niin sit saas hauskoja videoita aikaan. Että keräsin nyt pienen porukan kasaan ja just sillä niinku arvostelun tyyliin, niinku, että okei, tänään me leikitään kirkonrottaa ja siinä käytäisiin säännöt kaikki läpi. Se voisi olla vitu siistiä. Hmm? Kesäprojekti. Kesäprojekti. Siinä on vaan se, että se voi näyttää ehkä ulkopuoliselta hassulta, että joo, on 30 vetää kirkonrottaa tai mitä helvetin polttopalloa. Jep, kyllä. Keinu pehmis. Mitä näitä nyt vittu ikinä onkaan. Tossa. Se voi olla, että se muuttuu aikamoiseksi clusterfuckiksi, että kuitenkin tossa porukan lähtee tekemään, jotkut alkaa pelleilee. Ja en mä tiedä, että saisiko sitä niinku hyvin kasaan sitten. Mä oon ite huono ohjaaja, niin mä en osaa pitää niinku kaikkia naruja omissa käsissä, vaan päästä kaikista irti ja toivon, että siitä tulee jotain hyvää. Tuo nyt toivotaan. Toivotaan. Se on hyvä olla semmonen. Tää on, kun pelaa se tai... Sä pääsit tän osumaan, että pääsis mä? Pääsit, hienosti. Ja nyt se on niinku vittu mitään vaikeuksia näitten kenttien kanssa. Menee vaan tälleen niinku nauren läpi. En tiedä, että on siis... Ei saa. Mä teen tässä sulla sama virhe, mikä sä teit silloin ekalla kerralla. Kyllä. Hyvä. Come on! Hyvä! You can do it! Bite his fucking head off! Bite his fucking head off! Vakken! Vakken! Kaikki muistaa Vakken 2006, se oli hienoa. En mä muista. Mikä se on? Helvetin, se on rockfesti Paalen, olisiko jopa Saksan maalla? Vakken! No missä se Dog, DK on? DK on maan, NG. Nostalgian gritti. No jes, mä sain. Elämä ja menetin sen. Se fuck plus miinus nolla. Jep. Plak, plak. Mut en päässyt kenttään. Mut ei mitään, sä oot seivannut, niin alles klar. Alles klar. Munkin pitäis mennä tää, ja sit mä pääsen seivaan. Yeah, I like to be saved. Save me, save me. Pelasta minut. Se on mut ollut jännä, kun mä oon katsellut noita. Mitä pelasta sut? Mistä? Pelasta mut. Eikö siitä joku biisikin? On. Pelasta mut! Se on ton... Okei. Kenen biisi? Ei minä tiedä! Sä tekin mut kysyi. Vittu! Tuo... Aki Tykkikin laulaa siinä bändissä. Perkele! Aki Tykki. Vittu! Toi... No come on! En minä tiedä. Ei vittu, nyt meillä on kommenttilaura täynnä niitä. No niin. Siellä niitä lukee sitten. Vittu, menkää kattoo Wikipediasta. Niin, kirjoittakaa nyt perkeleestä. Nyt saatte niinku ihan luvan kanssa olla fiksuja. Ja täyttää koko kommenttiluotan. Jep. Jumalauta, se on... X. X. Se on X. Se on X. Mua jäi häiritsee. Vähän kerran, kun mä miettin, että kuka oli ennen Boris Jeltsin ja Venäjän presidentti, niin mulla ja faijalla mennäs päälahot. Ja me oltiin, ei ollut mitään internettejä silloin kuule siihen aikaan. Me oltiin kesämökillä vielä, ei pysty edes kysyä keltä, ei ollut puhelimia, milloin olisi voinut soittaa ja kysyä. No kuka oli? Gorbatsov! Ei perkele, muistettiin molemmat, se oli se läntti päässä, mutta ei muistettu nimeä. Läntti päässä? No silloin kun syntymä. Se oli se vitu läntti. Joku läntti päässä, jumalata oli. Nyt mä sit saan, vitu. Fuck it. Fuck it, man!
Hieno, hieno, hieno! Yo, you do it like a boss! Oh, wow, wow. Wow, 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 boo, wee, boo. Jumala, mä unohdin ihan kotaa. Mä olin... Piti alkaa puhua jostain, mutta mä olin ihan kotona, mistä mä olin puhumassa. Saanko me tehtyä tänne näin? Juu! Roller! Sit se vaan ei toimi, se oli tuon roller. Eikö se mukaan ota sitä ilmasta? Ei se varmaan ilmasta ota sitä. Kyllä se äskenen kuoli. Ellei se niinku hipassu pikseli siihen maahan. Mitä I'm a high roller! Nairakaa mulle emme elämiä tällä kertaa. Niin, totta. Saat niinku, kaikki on hyvin. Plus miinus nollaa vedetään. Sieltä saan se yhden lisärin ja sillä mennään. Niin, se mistä mä olin puhumassa. Niin! Kun on katsellut näitä meidän tekemiä videoita, niin... Joo. Oma nauru. Niin. Välillä on sellainen kuin... Ei edes ajattele sitä, että miten nauraa. Sitten tulee sellainen, että kun katsoin, wow, kuulostaa jotenkin oudolta. Älä nyt viiti. Eikö se ole sama asia silloin aikoinaan, kun alkoi nauhoittelemaan omaa ääntä, että vittu, kuulostanko mä tolta, kun kuulee niin omaa ääntä nauhalta ensimmäisiä kertoja. Niin, mutta siis nauramisessa, kun kun mä oon tehnyt videoita, en mä nauranut niissä. Niin aivan joo. Totta joo. Niin näissä videoissa oikeastaan vasta tullut se, että kun oikein kunnolla ruvennut räkättämään, niin se on ollut sitten semmoinen uusi tämmöinen ikään kuin wow. Tollako minä kuulostan? Kuulostaa vähän jännältä. En, siis se vaan kuulostaa oman korvaan hassulta. Kuaina. Niin, kuaina. Mä vaan sanon, että mulla on maailman omituisin nauru, niin... Niin, mitutaan. Se on mukava lukea aina välillä kommenteista, jos leikkarin nauraa ja sitten joku... Aika. Niin on timestampi siellä. Niin. Kyllä. Niin. Onks toi nyt niinku hyvällä vai huonolla? Hyvällä vai huonolla? Nyt mä otan sen helvetin... Lisäri siitä like a boss. Eiku, missä helvetissä? Nyt tulee. Eipä se ollutkaan vielä. No, tätä mä hain. Ai sitä sä hait, okei. Mä hain lisäriä. Lisäri tulee näiden jälkeen. Aivan, kaksin kappaleen. Tätä tällä ja... Juu, se menee. Like a fucking motherfucking baussu. Baussu. Jos teillä on kiinstereo. Baussu. Ja nyt mä oon taas tässä samassa tilanteessa. Ahaa. Boksilla vaan naamaa ja... Olisit voinut käyttää sen kuin tähän. Se ei ollut siinäkään. Eikö siis tohon viholliseen? Niin, siihen viholliseen juuri. Tuonne mitään secret ei halua enää kerran. Fuck them secrets. Loistavaa! Vihdoin. Pääsis mä seivaamaan? Et vielä. Too bad. Fuck. Temple Tempest ensin. Hei, jumalauta. Temple Tempest. Nyt tää menee. Mä en ois päässyt checkpointtiin vielä, joten aika huonolta näyttää. No, kyllä se menee. Upsis. Mulla on luottoa sun. Ai sun luottoa muun. No se on hyvä, että jollain on luottoa. Jep. Sulla on krediittiä meitsille. PayPal-krediittikortti laulaa vaan. Onko semmoista? Ei. Mun mielestä semmonen oli joskus. Ai on ollut vai? Joo ja ne on, muistaakseni otettiin pois. Okei, mikähän se mahtaa olla syynä? Hyvä kysymys. Sulla on liian kallis ehkä PayPalille. En tiedä. En tiedä, mutta siis semmonen olisi niinku kätevä. Joo. Kaikki paikat ei tue PayPaliin. Helvetti, voin mä maksaa niinku... Sanotaan, että jos siinä ajat, jos ei ole maksaa tällaisen korttimaksun sit. No, fuck it, mä maksan sen. Aivan. Jos se tarkoittaa vaan, että mä voin käyttää sitä jossain ostoksissa, missä ei ole PayPal-tukea, niin jep. Fuck it. Totta. Mut onneksi nykyään aika monessa kaupassa, nettikaupassa on PayPal-tuki, että... Joo, siis suomalaisessakin kaupassa. Juu! Levykauppa X esimerkiksi, niin sieltä mä oon PayPalilla monia levyjä tilaillut. Ja sitten on toi... Ei ole lähellä. Ei laskettu mun. Ja mikäköhän tää, se oli joku, olisiko ollut konsolinetti? Okei, okay. Niilläkin on PayPal. Joo. Juu. Sieltähän mä ton... Aivot, Last of Usin tilasin. Aivan, joo, Last of Us. Sekin sulla olisi vielä niinku tekemättä. Niin. Mut katot sen Merkurin pelailun, niin se tai sitten vittu, mä en maksa siitä pelistä, että mä katon jonkun muu pelailun. Thank you very much. Thank you very makkara. Thank you very makkara. Tää toi lentelee.
paskia. Ylös alas lasena ikään. Sä tiedä itekään mihin se haluaa. Edes takaisin. Ja kovin. GG. Pakko menee läpi. Juu. Kohta menee läpi. Meidän green screen putos. Aijaa. Meidän green screen. Eli jos nyt kaikuu äänet, niin too fucking bad. Ei se mitään, me korjataan se. Mitä toi Didi tekee? Didi hengailee se mun selän päällä. Alright. Nyt se on tuolla alapuolella. Didi on ihan täysin messissä. Yes! Yes, yes, yes! Joo, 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 joo! Tiedätkö mitä? Mä menen korjattu green screen. Hoida sää kaikki. Joo, ensi kerralla. Se oli vaikeetti.